Näin se meni joskus aikoinaan. Joo, Tsaikovski ja komeesti. Pianokonsertti. Joo, tää olisi kyllä tarkoitus opetella soittamaan jossain kohtaa niin kuin vähän paremmin. Mut se ei olekaan ihan tosta noin vaan. Ei, kyllä tää vaatii töitä. Tää vaatii oikeasti töitä. Tää ihan... Siis et sen saisi edes menee tolleen, niin mä olisin aika lailla tyytyväinen, mutta nimittäin tosta olisi helppo taas sitten lähteä eteenpäin. Virheitähän siellä oli vaikka kuinka paljon, mutta kai niitä tossa kohtaa kuului vähän ollakin. No enimmäkseen se meni kyllä ihan oikein. No enimmäkseen joo, mutta kyllä sieltä kuuli. Meille muuten joku haluaa soittaa. Otetaan tosta yksi puhelu sisään. Toivottavasti sieltä olisi mitään järkevää annettavaa. Kukas mahtaa soitella? Sä oot suorassa lähetyksessä, kuka siellä on? Niin, kuka siellä on? En mä kuule mitään, vittu. Onks mun kuulossa vikaa vaan täällä jossain saatana? Vähemmän viinaa. Oliks sulle ei nyt tähän arkuosioon mitään tota... Ei kun nyt kuuluu. Sorry. Oliks sul tota mitään kysyttävää meidän vieraalta tai jotain tähän asiaan liittyvää? Mä en oo tota vielä radioa avannut, niin mä en tiedä mikä vittu. Kuka siellä on vieraana? Meillä on yksi opettaja, mutta opettajan ääni nyt ei kuulu sit sulle, mutta se kuuluu kyllä lähetykseen. Niin mä ajattelin, voisiko se opettaa, mitä vois juoda viinaa vaikka viisaa. Kiitos muuten puhelusta, moro. Katsotaan noita aiheita sitten tota myöhemmässä vaiheessa iltaa. Tää oli meidän kuuntelijoiden vakiokaartia. Jaha. Viinahan voi juoda viisaasti. Kyllähän oli aivan perimmäisten kysymysten äärellä tämä kuuntelija. Ehkä se nyt ei kuulunut tuohon 70-luvun tunnelmaan kuitenkaan. No ei se kuulunut kyllä, joo. Näin, mutta katsotaan, jos sieltä tulisi niitä kysymyksiä. Mites muuten sun mielestä viinaa pitäisi juoda? Kun mulla on semmoinen, että ämpäri täyteen ja nukkumaan ja onko se oikea tyyli? Ei kai sitä oikeaa tyyliä olekaan, jokainen tyylillään. Että pääasiat ei siinä niinku aiheuta muille ihmisille niin kuin vahinkoa ja vaurioa, niin mun mielestä se on sitten jokaisen henkilökohtainen asia, mutta että se on vaikea laji. Mä oon huomannut sen, että se on helvetin vaikea laji. No. Miten se nyt sitten... No. Miten ajattelee sen miten päin hyvänsä, niin se on muuten vaikea. Kyllä. Ja hei, sulle on saapunut sähköpostitse kysymys. No, anna tulla. Paljonko erityisluokalla on tyttöjä suhteessa poikiin? Mä sanoisin, no erityisluokasta riippuen, että on erityyppisiä erityisluokkia, mutta sanoisin, että tytöt on kuitenkin vähemmistönä erityisluokilla. Kyllä kai tämän yleistäen voidaan sanoa yksinkertainen vastaus, tytöt on vähemmistönä, pojat poikia on enemmän. Et esimerkiksi tuollaisessa, sanotaanko niin sanotussa esyopetuksessa, niin siellä on aika voimakas poikaenemmistö kyllä. Että saattaa olla suhde jopa tuommoinen 80-20. Mikä siihen sun mielestäsi voisi olla yksi syy? Tai mitään varsinaista yhtä syytähän ei voi olla olemassa, mutta sehän on jo monien syyttumien yhteen sattuma. Mikä siihen voisi olla... Niin kuin mikä johtaa siihen, että pojat yleensä sitten lähtee tarkkikselle helpommin? Vai onko se siitä, että kynnys heittää poika tarkkikselle on alhaisempi kuin tytön sinne sijoittaminen? No jos tarkkiksesta puhutaan, niin kyllä kai se siitä on kiinni, että pojat niin kuin sanotaanko
tuo ulos asiat niin kuin paljon selkeämmin kuin tytöt. Tytöt on kiltimpiä ja ne hautoo mielessänsä ja tota näin, mutta että pojat monta kertaa, niin jos nyt käytetään tällaista sanaa kuin oireilee, eli koulumaailmassa tarkoittaa siis sitä, että aiheuttaa häiriötä ja tota, on tappelunujakkaa ja tällaista, niin pojat vaan on sellaisia ulospäin suuntautuvampia, vilkkaampia ja villimpiä, että sen takia monta kertaa sitten niin tulee näitä oppilassiirtoja. Et kyllä kai se yleisin syy on tämä. Tytöt on kiltimpiä. Niin, olisiko siinä niin. Mm. Täällä muuten voitte kuuntelijat sieltä Irkistäkin laittaa tota vieraalle kysymyksiä. Näkyy Irkki myöskin tuossa. Vai näkyykö se siellä sulla? Näkyy, kyllä. Okay. Eli tota, kysymyksiä voi laittaa sitten myöskin Irkkiin, että niitä sitten mahdollisuuksien mukaan vastataan. No. Tuossa on hyvä kommentti, mutta ehkä sitä ei kannata sanoa ääneen. Ei, mutta tosiaan kysymyksiä voi laittaa ja tuota näin poispäin. Irkissähän on se elämä, se on maailmankaikkeuden keskipiste. Joo. Se on mulla aika lailla tuntematon elementti, että meikäläinen touhuaa. No, nyt juuri uusin innotuksen lähde on tämä Facebook, että mä olen nyt siihen kirjautunut ja jotakin sieltä tuttuja löytänyt ja näin, mutta että aika vähän mä näissä tota seikkailen, enkä mä näet silleen kauheasti tunnekaan näitä Irkki-hommia. Sieltä tulee kysymys. Ai, miksi juuri tarkkailuluokan opettajaksi? No niin, joo. No siihen mä voin oikeastaan vastata ihan tota helposti. Eli tota, mä olin luokanopettaja ja tuota, sitten jostakin syystä mä olin sitten siinä kyseisessä koulussa nuorin miespuolinen opettaja. Seuraavaksi ikähaitarissa oli sitten henkilö, joka oli mua reilun 10 vuotta vanhempi. Ja tuota, tietysti kun tuli tämmöisiä viliskantimpia kavereita, niin tuota, ne sitten laitettiin nuorelle opettajalle, että ajateltiin, että kyllä se jaksaa niiden kanssa touhuta. Ja tota, mutta sitten niitä rupesi olemaan siinä 30 oppilaan luokassa aika paljon. Ja niin tota, sitten mä vähän niin kuin haistelin, että olisiko mahdollista niin kuin opettaa tämmöistä vähän pienempää ryhmää näitä vähän viliskantimpia kavereita. Ja niin mä sitten tuota, hakeuduin niihin hommiin. Eli ihan tämmöinen aluksi tietysti kokeeksi, mutta jotenkin se työ tuntui kuitenkin mielekkäältä. Sehän on työnteossa kaikkein tärkeintä, että se tuntuu niin kuin mielekkäältä. Ja se tuntui mielekkäältä ja sitten mä opiskelin sen erityisopettajan tutkinnon ja tota, sille tielle sitten jäin. Ja siinä on sitten taas seuraava vähän semmoinen huolestuttavattikin kysymys. Että jotkut käyttää lääkkeitä sekaisin alkoholia. Kaali pitää saada sekaisin, sehän on tota ihan selvä homma ja silloin monta kertaa niin ei katsota sitä ollenkaan, että millä sen saa sekaisin. Ja tota, jos alkoholia varsinkin on niukasti saatavilla ja siinä sattuu pilleripurkki olemaan, taikka sitten monta kertaa kaverithan sitten pyrkyttää. Mutta pääasiahan on tämä pääkuvio, että pää pitää saada sekaisin. No sitten tähän, pitääkö tarkkailuluokan opettajaksi kouluttautua erikseen? Erityisopettajan opinnot pitää suorittaa, että ne on riippuen vähän, niitä voi suorittaa monella eri tavalla, mutta semmoinen vuoden opiskelu vähintään, tämmöinen erikoistumisopintojakso siinä pitää olla. Mutta niitäkin koulutusväyliä on monia. Et semmoista. Siellä on se meidän äskeinen soittajakin muuten Irkissä. Mm. Se oli tää leipurihanski, se on ammatiltaan leipuri. Mm. Leipuri ammatti on hyvä ammatti. Se on ihan hyvä ammatti, joo. Itse asiassa muuten, jos ei leipää olisi kaupassa, niin sen muuten huomaisi. Nythän se on silleen, että sitä ei juurikaan arvosteta. Kyllä. Tai siis silleen, kyllähän sitä arvostetaan, mutta siis sitä ei silleen tiedosteta ja pidetä kuitenkaan hirveän korkealle. No. Mutta se, että jos se saakelin tummaleipä tai vaaleileipä puuttuu sieltä kaupan tiskiltä, niin se muuten alkaa närästämään. Kyllä, joo. Kyllä mä leipään, mulla on sellainen suhde, että mä olin yhden kesän opiskeluaikana tuossa oululaisella, ajelin pullaa ja leipiä ympäri Lahden kaupunkia. Joo. Leivän tuoksu tuli niinku tutuksi. Joo. Sitä on sitten tuoretta leipää ilmeisesti saatu pikkasen kuormastakin. Se on muuten helvetin hyvää, ihan tuore leipä. Oh. Et jos sitä pääsee jostain pikkasen napauttamaan, ottaa jostain.